on nimeltään Seoul. Se on Etelä-Korean pääkaupunki. Sinne kun eka kerran matkustin, niin sitä luulin, että nyt minä tulen näkemään sitä perinteistä, traditionaalista korealaista kulttuuria, mistä olen aina unelmoinut. Ja paskamarjat, siellä on mitään jäljellä, pelkkiä pilvenpiirtäjiä ja sitä Starbucksia, ihan samaa missä muuallakin. Ja joten Soul-kappale kuulostaa yllättävänkin universaalilta ja amerikkalaiselta.